pääsi, mutta ei päässyt enää, oli ihan täynnä. Joo. Eihän mä nyt ollut siinä jäsenä, mutta olihan mä mennyt jäseneksi, jos mä olisin päässyt. Joo. Mutta ei se sitten enää. Joo, ei se ole. Kyllä on niin paljon porukkaa lähdössä. Joo. Se heilutti. Joo, kyllä se vähän keiniksi. Ei se ihan ollut tasasta menoa. Ei perskatti, ja sitten kun pikkasen porukkaa piti tanssia, niin kyllä se oli vaikea. Kyllä tuli myöhäinen lumi. Joo, en minäkään ole vielä talvirenkaita vaihtanut. Pitää nyt tässä ennen pyhää laittaa. Se tuo niin. Ne lähtee ne veljekset tiistaina sinne Lappiin Temmeälle. Joo, joo. Ne jos hiihtäne mitään, niin siellä menee monta päivää ennen kuin paikat tulee. Niin. Tai niin varoilla. Ei ole kipeänä siinä. Joo. Terve. Ajattelin, että pitää naisilla hytisistä, pitää katsoa ulos. Mä kävin katsomassa hytissä, kun ei ollut Eevaa sillä paikalla. Mä läksin tänne ylös. Minä ajattelin, että kävin katsoa ylhäällä, onko tuolla tupakalla. Ei ollut siellä, eikä tuossa ollut alhaalla tupakalla. No, Mä minun. ajattelin, että menkööt sitten, missä on. Voi, kun ei pääse eroon siitä tupakasta. Pääsee. Minä olen 72 vuonna lopetin tupakan. Niin pääsee, kuka pääsee, kaikki. Ei pysty lopettamaan. Toiset sanoo, että se on helppoa päästä eroon ja toiset sanoo, että ei pääs millään. Joo, mä ainakin tykkään, että mä pääsin helpolla. Kun mä parikymmentä vuotta poltin ja sitten mä vaan ajattelin, että nyt se